että sitä kirjaa leimaa jollain tavalla niin kuin pettymys, mun henkkohtainen pettymys omassa hädässäni löytää vastauksia niin kuin uskonnollisista sanoista ja käsitteistä. Että ne on mulle ikään kuin tarjottu mun elämäni aikana tämmöisenä kliseisinä, sementoituneina käsitteinä, joita ei ole mulle niin kuin avattu eikä ne ole mulle avautunut, huolimatta siitä, että mä olin jopa teologi. Niin sen kirjan niin kuin ensisijaisena intentiona on tavallaan sen uskonnollisen niin kuin ryteikön ja vastenmielisyyden alta löytää hengellisyys, koska se on meidän ihmisten syvin tarve. Ja kun mä puhun hengellisyydestä, niin mä puhun jostain, joka on hyvin lähellä tämmöistä rakkautta, niin rakkauden mysteeriä. Ja mun niin kuin, ambitiona on onnistua kuvaamaan, mitä mä sillä hengellisyydellä tarkoitan. Ja silloin mä en puhu mistään niin kuin yleishengellisyydestä, vaan mä puhun kristinuskosta, mä puhun Kristuksesta ja siitä, minkä Kristus käynnisti ja mikä sen merkitys niin kuin on. Mutta mä oon sitten tehnyt sen valinnan siinä kirjassa, että jotta mä saavuttaisin tavallaan niin kuin mahdollisimman suuren objektiivisuuden. Mä oon tehnyt sen valinnan, että mä menen siihen niin kuin subjektiivisuuden kautta. Eli mä en niin kuin julista enkä käsitteellistä, vaan mä käytän aika paljon niin kuin omaa tarinaani, omaa etsintääni ja omaa eksymistäni ja omaa kamppailuani. Ja tällä tavalla mä ikään kuin sen oman tarinan, joka on mahdollisimman rehellinen, siis tosi paljas, niin sen tarinan avulla mun toivomus on, että sieltä löytyisi se hengellisyys sen uskonnollisuuden takaa. Samalla kun mä kirjoitan, niin musta on yksi puoli, jota tämä koko homma arveluttaa. Koska mä en halua muuttua sellaiseksi punaiseksi vaatteeksi, joka yhdistetään niin kuin uskonnollisiin lahkoihin tai johonkin tällaiseen, vaan musta on hyvin vahva vastenmielisyys niin kuin sitä kohtaan. Ja mä yritän tuoda sen myöskin esiin siinä. Mutta en niin, että mä hylkäisin hengellisyyden, koska se on sen kirjan niin kuin ydinsanoma. Kristus meissä. Yhteys Kristukseen. Ja siinä tietysti yritän avata semmoisia keskeisiä käsitteitä kuin ego on yksi, koska ego on se, joka käy kamppailua hengellisyyttä vastaan meissä. Ja sitten mä tietysti yritän avata semmoisia käsitteitä kuin syyllisyys, häpeä, synti, rakkaus. Myöskin addiktioista puhun aika paljon itse asiassa. Puhun kirkosta, puhun Jumalasta, puhun Kristuksesta. Puhun läsnäolosta. Läsnäolo on oikeastaan se, jonka kautta mä menen niin kuin tämän kirjan hengelliseen niin kuin ytimeen, läsnäolon käsitteen kautta. Ja sitä kautta mä yritän niin kuin, ikään kuin tuoda sen asian meidän arkipäivään, käyttämättä uskonnollista sanastoa ja nimenomaan välttämällä niitä. Mutta joudun kuitenkin käyttämään jotain sanoja. Niin, siinä on se tasapainottelu. Mä myöskin siinä kirjassa koko ajan pohdin sitä, ettei tämä kukkahattu istu. Koska se on mulle äärimmäisen vastenmielistä se, että näin iso asia, näin suuri mysteeri kukkahattuistetaan ja tällä tavalla sitten tehdään hömppää. Ja toinen vastenmielisyys on fundamentalismi. Et se on myöskin semmoinen, jota mä tavallaan yritän avata, että mitä se fundamentalismi on ja mistä se syntyy ja mitkä siihen liittyvät arveluttavuudet on. Tässä muuta siinä.